Morjesta vaan rakkaat katsojat. Nyt lähdin tekemään nopsaan tämmöistä videoa tässä ja aiheesta, että James Bond, kyllä, vanha kuulon James Pöntti sitten on ollut täällä Suomessakin uutisotsikoissa, kun ainakin Yleisradio sitten uutisoi tästä tapauksesta, että kuulemma sitten Amazon ja sitten tämä Bondin tuotantoyhtiö Eon Industries on sitten ajautunut tämmöiseen pattitilanteeseen sitten ja tämähän se Yle juttu ja kaikki mahdolliset muut suomalaiset jutut, niin perustuu tähän Wall Street Journalin artikkeliin, joka julkaistiin tuossa about viikko sitten 19. joulukuuta 2024 sitten, että siinä laajasti oli aihetta sivuttu sillä lailla, että oli haastatettu parikymmentä ihmistä siitä sitten ja niin kuin kyselty sitten, että missähän vitussa mahtaa James Bond-elokuva luuhata, koska siis tämä hommahan oli siitä lähtöisin, että toi Amazoni osti kuuluisasti MGM:n, oliko se 2021, niin osti niinkin suureen hintaan sitten kun 6,5 miljardia dollaria sitten, ja siellähän on kaikkea hyviä leffa-franchiseja täällä Amazonilla kyllä ollut, että Rockia löytyy ja mitä kaikkea, siis MGM on hyvin estabilisoitunut tämmöinen filmistudio, vanhan ajan filmistudio sitten, johon sitten aikanaan yhdistettiin United Artists ja kaikkea, ja sen myötä tuli tämä Bondit, tuli MGM talliin sitten ja näin. Ja toi No Time to Die tuli vähän ennen pihalle, kun tämä Amazon ja MGM sitten mergautui tai yhdistyi yhteen, sitten tuli tämä 6,5 halpa 6,5 miljardin dollarin kauppa sitten, mutta nyt sitten tämä Wall Street Journal, joka mulla on tässä auki, niin uutisoi tosiaan sitten, että nyt on Bond elämänsä kiipelissä, perkele. Ja tässä videossa tosiaan käydään vähän tämä artikkeli läpi ja pohditaan sitten vähän Bondin tulevaisuutta. Mä kerron muutamia ideoita, mitä sitten Eon Productions ja Amazon vois multa sitten ottaa tästä vähän niin kuin plakkarinsa sitten, että jos haluaa tehdä hyviä Bond-elokuvia. Ja toivoisin, että säkin pistät kommenttia sitten tähän tuohon videon alhaalla olevaan kommenttikenttään ja painat sitä tykkää, jos tämmönen tietoiskutyylinen video on sinun mielestä hyvä Videospace-formaatti. Mutta joo, tosiaan niin melkein 3 vuotta sitten Amazon osti tämän 6,5 miljoonaa dollarilla kyllä, ja niin, tämähän on vähän yleisesti Hollywoodissa pidettiin, että tämä on tämmöinen osakkeen, tai tämmöinen rahan siirto sitten näille osakkaille sitten. Tällä pitkään ollut vähän taloudellisissa vaikeuksissa, kuten aina, ja haluttiin sitten vähän niin kuin eroon tämmöisestä vanhanaikaisesta liiketoiminnasta. Tai haluttiin saada niinku rahat kotiin, tiedätkö? Ja tietysti Amazon, varmaan tiedätte, että Amazonilla on se Amazon Prime, niin kuin, joka kilpailee Netflixin ja Disneyn kanssa sitten, että tämmöinen iso streaming-platformi sitten, missä on paljon leffoja ja sarjoja jne, niin ne halusi nimenomaan MGM, koska siellä on hirveä määrä tätä back-katalogia, mitä voidaan pistää striimaukseen. Puhumattakaan tietysti siitä sitten, että Amazonihan on maailman johtava verkkokauppa, että ne vois niin kuin hyvinkin verkkokauppaan sitten tehdä niin kuin DVD, no ehkä DVDkin, mutta Blu-ray ja 4K-julkaisuja siis tästä koko valtavasta katalogista. Eli siis niin kuin tämmöinen bisnespotentiaali on ihan hirveän laaja kyllä tässä kaupassa, että vaikka 6,5 miljardia dollaria kuulostaa melkoisen makialta ja mahtavalta, niin kyllä siinä on semmoinen bisneslogiikka on selvästi kyllä takana sitten. Mutta tämä oli tämmöinen pieni poikkeus tässä sopimuksessa sitten, että tämä Eon, mikä siis pidetään tätä Bond-franchise, mitä tämä Eon tosiaan hallitsee sitten, niin on se niinku se kruunun jalokivi tässä MGM:n katalogissa, niin siihen sopimukseen sitten ujutettiin tämä pointti vielä siitä, että tämä Eon Pictures saa edelleen jatkossakin sanoa niin kuin vihreätä valoa tai olla sanomatta vihreätä valoa kaikille mahdollisille projekteille, jotka koskevat James Bond-franchisea. Ja näinhän on tässä tapahtunut. Eli Barbara Broccoli on tämä Eonin tämä johtohahmo siinä sitten, että onko se toimitusjohtaja, mitä se on, mikä sen titteli siellä on. Mutta kuitenkin se on perinnyt sen isältään Albert Kuppi Broccolilta, joka muistaakseni 70-luvun lopussa sitten osti sen tältä Harry Saltzmanilta sitten, kun Harry Saltzman, nehän teki pitkään näitä Bondeja yhdessä, niin
taisi olla just niin, nimenomaan tämä Rakastettuna taisi olla viimeinen, missä oli Harry Saltzman. Vai oliko se sillä lailla, että tämä oli ensimmäinen, missä ei enää ollut Harry Saltzmania sitten mutta anyway, niin osti Harry Saltzmanin ulos ja sitten Broccoli jäi yksin sitten hallitseen tätä saakelin Bond-franchisea tällä. Ja sitten hän kuoli sitten, oliko se vähän ennen kuin toi GoldenEye tuli. 90-luvulla kuitenkin niin kuoli ja sitten se peri sitten tämä Barbara Broccoli ja myöskin tämä Michael Wilson, joka on sitten Barbara Broccolin velipuoli sitten, niin ne yhdessä sitten hallinnoi tätä oliko se Wilson? Ootas nyt, mä katsoin. Joo, Michael Wilson, no niin joo, oli pakko tarkastaa vielä se nimi sinne. Mutta yhdessä hallitsee Michael Wilsonin kanssa tätä Bond-franchisea ja ne saa sanoa, mitä sillä sitten tehdään. Ja siis se on vaatinut sitä, että okei, no script, no story, no new Bond. Eli ei ole päässyt mistään oikein yhteisymmärrykseen siinä Amazonin kanssa. Ja kun Amazoni on tietysti tämä streaming plattari, niin ne miettii sitä vähän eri lailla tätä niin kuin leffatuotantoa kuin sitten taas perinteinen Hollywood-studio. Eli Amazoni mittaa sitä, että niin kuin, okei, minkä tyylisiä filmejä yleensä semmoinen henkilö, joka voisi katsoa Bondeja, niin katsoo, ja kuinka kauan se katsoo, ja missä kohtaa ne painaa stoppia, kauanko on katsomisaika. Tämmöistä just YouTube-statistiikkaa vähän niin kuin. Niin ne ei mieti sitä, niin kuin, että elokuva on itsenäinen taideteos, joka mennään elokuvateatteriin katsomaan, vaan niiden nimenomaan prioriteetti on se, että me halutaan tämä mahdollisimman vetäväksi striimauskontentiksi. Ja täällä on ollut sitten niin kuin mielenkiintoisia keskusteluja sitten koska Barbara Broccoli ei luota tämän tyylisen ajatteluun, ja siis ihan hyvä. Mä oon ihan samaa mieltä Barbaran kanssa tässä, että ei ehkä elokuvaa ei kannata miettiä tolla lailla. Siis nämä tämmöiset mun tyyliset videot, YouTube-videot, nämä on niinku ihan eri asia, että niinku näin. Mutta jos sä mietit lyhyt elokuvaa, pitkää elokuvaa, sarjaa, niin kyllä siinä varmasti alkaa kärsiä sitten tämmönen. Siis yleensä miettii kaikkea, missä on tämmönen niinku tarina. Niin se alkaa kärsiin tämmöisestä, jos siellä on tiettyjä ehtoja, mitkä perustuu niin kuin semmoiseen niin kuin algoritmikkaan ja myöskin semmoiseen niin kuin tilastoihin, että montako minuuttia, montako sekuntia, ihan paskaa tommonen niin kuin dramaturgisessa mielessä kyllä ihan varmasti kyllä. Ja niinhän se Broccoli on sanonut tästä, että these people are fucking idiots, että niin kuin, ollut sanonut niillekin kaverille. Ja tosiaan tämä haastattelu perustui niin kuin 20 henkilöä. Mun tietääkseni Broccoli ei tätä haastateltu, mutta sen lähipiirissä olevia ihmisiä kyllä joo. Mutta joo, se on pitkään ennen tätä MGM Amazon-kauppaa, niin Broccoli on niin kuin kieltäytynyt tekemästä mitään niin kuin TV-showta, tiettyjä videopelejä ja sitten niin kuin joku kasinoprojekti, niin kuin tässä sanotaan. Ja joo, sama just, että niin kuin Step Brother Michael Wilson on ollut siinä niin kuin sitten puoltamassa näitä päätöksistä ei. Että ne nimenomaan haluaa pitää sitä niin kuin arvostettuna franchisina, eikä niin kuin contenttina. Tässä lukee tässä jutussa, että se teki joku se Amazonin executive teki niin kuin pahan virheen, kun se oli jossain palaverissa maininnut, että me halutaan niin kuin kontenttia tehdä, että me halutaan Bondista tehdä sisältöä, että niin kuin mitä tahansa niin kuin tällä. Että niin kun, kunhan sitä vaan katsojat kuluttaa, niin se oli, että hei, ei. Joo, se justiin tässä se valittaa, että Broccoli on sanonut, että Amazon ei ole hyvä koti Bondille, koska niin kun, että niiden business on myydä kaikkea, niin kun, tiedätkö, vesapaperista pölynimureihin ja mitä kaikkea siellä myydään, niin, että ei varsinaisesti niin elokuvastudio ole tässä. Että tässä nähdään tämmöinen niin törmäys, vanhan ja uuden Hollywoodin törmäys, niin, tässä se niin kuin manifestoituu justiin niin kuin, ehkä räikeimmällä tavalla. Ja mä oon aivan varma, että tämä Bond-tilanne ei ole ainoa tämmöinen, mitä siellä on tehty kyllä. Mutta pointti on se, että Broccoli pystyy pitämään Bondia panttivankina niin kauan kuin sitä huvittaa, että ellei jotain niin kuin sopimusta muuteta tai joku kuole, niin Broccoli pystyy pitämään sitä, että niin voi sanoa, että ei tehdä, että tehdään leffa, että niin kuin jos ei ole tarina miellytä, niin ei tehdä leffaa, ei tehdä sarjaa, ei tehdä mitään kyllä joo. Mutta Amazon on kyllä luvannut siis tässä, niin kuin sanotaan, että siis jos Bondi tulee
tehdään leffa, niin he ovat luvannut sen kyllä levittää ensin elokuvateatterista, että mitään niinku, sinänsä siinä ei ole niinku eroa. Ainoa ero tässä on, että se tulisi varmaan streamingiin sitten niinku, en tiedä mikä se aikaväli siinä olisi ollut, mutta kuitenkin, että siinä on taattua se, että on normaali elokuvateatterin levityskin, että siinä mielessä ihan ok, mutta ilmeisesti nämä ideat on just se suurin ongelma, mikä ei tässä kohtaa kyllä niinku, joo. Joo, joo, mutta siis tässä justiin sanotaan tää, että tässä, että Amazon oli hirveästi kaikkea ideoita niin kuin Bondia varten silloin, kun tämä yhdistyminen tapahtui, että niin kuin, Prime Videolle tulisi erilaisia Bond-sarjoja, että niin kuin, naispuolinen 007 spin-off ja sitten Moneypenny spin-off. Ja siis okei, en mä tiedä, onko toi vaan heitto vai onko se toi ihan oikeasti mietitty niin kuin Moneypenny spin-offia. Niin kuin. Come on. Moneypenny spin-offi, niin kuin siis okei, en mä tiedä. Varmaan tässä sarjassa siis Moneypennykin on lopulta sitten joku salainen agentti, mutta niin kuin vittu mun ymmärtääkseni Moneypenny on, tiedätkö, sihteeri ollut siellä Sakelin toimistossa, että mitä seuraavaksi, just että Goo spin-off, että kuinka Goosta tuli Goo, että se on ollut jossain, tiedätkö niin kuin vittu avaruusaluksella tekemässä jotain niin kuin, tiedätkö, omia keksintöjään tällään, tullut tulevaisuudessa, just jotain tämmöistä, niin kuin, just, tää kuulostaa just semmoista vitun streamingin, tiedätkö, niin kuin, ihan hevon paska kontentilta kyllä, niin kuin, joo. Että niin kuin, joka pienestäkin haamosta pitää tehdä. Mites niin kuin, niin Felix Leiter spin-offi, niin kuin, siinä ehkä olisi jotain järkeä kyllä, tai niin kuin, joo vittu, mitä kaikkea hahmoja sinne on. Siis, hei, mä haluan siitä spin-offin siitä viininjuoja äijästä, mikä muun muassa on tässä Spy Who Loved Meissa, siis se, joka aina eri puolella maailmaa on reissaamassa siis. Ja sitten Bond niin tekee jotain crazyä, vaikka hyppää sitä niin suksilla siihen viinipöytään ja viinit lentää, tai kun se tulee merestä tulee sillä lotuksella tulee sieltä ajaa tällä, ja sitten se aina niinku katsoo niinku viinipulloa sillä lailla, että niinku, ei vitsi, että mitähän mä oon juonut. Niinku, mä haluan siitä äijästä spin-offia, se olisi niinku erinomainen kyllä jo. Joo, mutta Broccoli on vaan näihin ideoihin sanonut, että hei, ootteko te lukenut tämän sopimuksen, että ette te voi tehdä mitään, ennen kuin mä sanon niin kuin, että mitä tässä tehdään kyllä sitten, joo. Joo, kyllä. Mutta sitten tässä jutussa tosiaan jatkuu sitten vielä siitä, että, niin, että se siis niin kuin sanottu, että jostain syystä ne ei edes päässyt niin kuin keskustelemaan niin kuin kauhean niin kuin korkealla olevien niin kuin Amazon-pamppujen kanssa nämä brokkolit, että Barbara pitää niinku just sitä, että se on niinku hänen isänsä legacy. Tässä on kuva Albert Cooper Broccolista 77 vuonna. Niin isänsä niinku, her father's store, eli isänsä legacy, että niinku, sitä pitää vaalia. Ja kyllähän se niin on, että siis Bondit on ollut hirveän niinku, tiedätkö, rahasampo, että tässä on näitä Craigin Bondeja tässä niinku nämä tilastot, että niinku, Skyfall on niinku 1,1 miljardia dollaria tienannut. Spectre 881 miljoonaa dollaria. No Time to Die 774 miljoonaa dollaria, Casino Royale 617 ja Quantum Solace 590. Kyllähän tossakin periaatteessa, jos mä olisin Amazonin executive, mä katsoisin, että okei, tässä on selvästi näissä Craigin Bondeissa on tämmönen käyrä, ja sitten se niin kun, kääntyy sitten laskuun, vaikka hienosti vielä nämä on kaikki voittoa tuonut, mutta niin kun, kyllä tästä trendin on näkemässä, että niin kun toi No Time to Die on menossa niin kun, on ollut niin kuin vähemmän suosittu sitten kuin nämä Spectre. Mutta toisaalta siihen kyllä varmaan vaikuttaa sitten, kun sehän julkaistiin muistaakseni 1,5 vuotta myöhässä, kun tuli tämä eräs semmoinen maailmanlaajuinen pandemia, jonka niin, rutoksikin sanotaan sitten, niin semmoinen vähän heitti vähän jäitä hattuun siihen kyllä jo. Mutta sitä on ollut niinku, tavallaan niinku, tavallaan niin kuin käydään nyt sama keskustelu. Mä muistan silloin, kun oli pikkukillinä, tai no 12 vanhaa, mitä mä olin silloin kun paljon ennen kuin tuli toi GoldenEye, niin siinähän tuli 6 vuoden tauko.
niin nythän meillä on vasta ollut, nyt tulee 4. vuosi taukoa, mutta 6 vuoden tauko oli siinä niin kuin License to Kill ja sitten GoldenEye välissä, niin silloin siinä kaikkien mietittiin, että okei, mikä on Bondin paikka nykyaikaisessa maailmassa, koska silloinhan kylmä sota oli just ohi, että se on ihan ymmärrettävää vähän niin kuin pohtia uudestaan, että onko tämmöisen agentille kysyntää tällä. Ja silloin myös mietittiin tätä, että pitäisikö Bondin olla nainen. Mä muistan elävästi, mä en muista mistä mä luin, että oli joku niinku juttu, että niinku, joo, Sharon Stone kaipaillaan uudeksi Bondiksi, ja niin oli niinku Jane Bond sitten jo. Ja tässähän kanssa tässä artikkelissa on, että niinku, okei, pitäisikö Bondin olla musta mies, että se kuvastaa paremmin nykyaikaista muuttuvaa UK-väestöjakaumaa sitten ja näin. Pitäisikö niinku olla, niin ja vielä niinku se, että ottaa kantaa tähän niinku kolonisaatioon, eli niin, että pitäisi vähän niin kuin hyvittää sitä sitten tämmöistä niin kuin Afrikan riistoa. En mä tiedä tämmöistä. Mutta niin kuin, siis mulla on ihan sama, vaikka Bondi olisi musta mies. Niin kuin, hei, come on. Ei siinä nyt mun mielestä ole mitään väliä. Mutta silloinkin muuten, silloin 90-luvulla tätä mietittiin ihan samaa. Mutta sitten niin kuin, tää on niin kuin mun mielestä, tää on, niin kuin, okei, nyt mä en oikein tiedä siis tästä, että niin kuin, pitäisikö Bondin olla nainen? Pitäisikö Bondin olla homo tai transu? Ei. Se on silloin eri hahmo. Nyt puhutaan jo ihan erilaisesta hahmosta kyllä, että tää on just tätä nykyajan tämmöistä pohdiskelua, että pitääkö se vähemmistö tuoda joka paikkaan. Siis, hei, nyt tässä on vanha establisoitunut hahmo, niin ei sen tarvi olla kaikkea. Jos se on nainen, se on silloin eri hahmo. Vittu, mun tietääkseni Bond ei ollut nainen, eikä se ole mikään sukupuolenvaihtaja kyllä. Ei mun tietääkseni. Ja miten vitussa tämmönen sukupuoliroolien muuttaminen tai siis tämmönen seksuaalisuuden esiin tuominen, vähemmistöhommien esiin tuominen. Miten tää nyt liittyy edes James Bondiin kauheasti? Ei tää nyt ole varmaan tää James Bondin idea se, että että tää ottaa kantaa nykyaikaisiin tämmöiseen poliittiseen debaattiin tai nykyaikaisiin trendeihin, vaan Bondilla on tehtävä, vittu. Bondille selitetään, mitä sun pitää tehdä, jumalauta, ja me suorittaa se, ja sit se lähtee suorittaa. Ehkä sivussa se nusasee paria mui. Se on mun mielestä James Bondin se konsepti, ja siis se on semmoinen, mikä vetoo ihmisiin, ja katsojiin. Siis mä en tiedä, onko jotain tämmöistä gay-agenttisarjaa tehty, ja näin, mutta siis jos ei oo, niin siihen on varmaan syy. Et sillä ei varmaan ole katsojia, se ei kannata tehdä semmoista taloudellisesti. Vittu, että ei se nyt ole satanan rakettitiedettä. Että aika helvetin kalliita testejä, jos sä sanotaan vaikka, okei, tulee uusi Bondi, satanan $300 miljoonaa budjetti. Okei, sovitaan, että siinä on $300 miljoonaa ja mainoskulut kaikki sisältyy siihen. Niin siis aika helvetin kalliita testejä, jos siihen halutaan muuttaa toimivaa konseptia näin yhtä lailla, yhtäkkiä sillä ihan päälailleen. Siis tehkää joku uusi sarja siitä, se on eri hahmo, vittu. Kyllähän tähän maailmaan agentteja mahtuu, ja siis ei Bond ole mitenkään kauhean original, siis ainakaan nykyään, että se on tehty monesti uudesta toisella nimellä, että en mä tiedä, onko niillä idea sitten välissä ja näin. Mutta semmonenhan tuli muuten tässä artikkelissa sanotaan, että reality show 007 to Road to Millions, se on Amazonin tämmönen reality-sarja. En ole kyllä ennen kuullutkaan, mutta ilmeisesti joku vähän tämmönen, missä tyypit matkustaa eri puolilla maailmaa, että niillä on tämmöisiä vaarallisia tehtäviä sitten, mikä liittyy vähän niin kuin James Bondi. Mä jonkun pätkän näin, ihan pienen pätkän, missä oli se sama, mikä se on se Rion, se semmonen vuorihissi, niin siinä joku äijä hyppi siellä päällä. Joo, mutta siis, en mä kyllä näe, siis okei. Kyllä mä näen itse asiassa tässä ongelman kanssa, että vähän tämmöinen halventaa tätä alkuperäistä hyväksi havaittua formaattia. Tämä on varmaan just se Barbara Broccoli myös se ongelma. Mä veikkaan, että Broccoli on varmaan antanut greenlightia. Tässä se taisi lukeekin tuossa, että se oli ennen greenlightettu, ennen kuin tämä yhtiökauppa tehtiin sitten, mutta noi on ihan tommosia sivunootteja sitten siitä.
vielä hauskasti sanotaan, että Brian Cox, joka näyttelee tässä, siis tässä reality-showta on siellä juontaja, niin se oli heti, niin kuin, sitä oli kysytty, että tulko juontaa, että jes, totta kai tuun. Se oli luullut, että se on Bond-leffaan menossa, mutta ei ihan ollutkaan kyllä näin. Mutta joo, en tiedä niin mitä ne meinaa tehdä sitten, mutta siis jos multa kysytään, niin siis okei. Mä tykkään Craigin Bondista. Mä tykkään kuinka siis Daniel Craig esittää Bondia. Se on helvetin hyvä näyttelijä, se on hyvin tehty niin, hänen elokuvansa tällä. Mutta se, mitä mun pitää sanoa, se mistä mä en tykkää Daniel Craigin Bondeissa kauheasti se, että tässä on tämmönen jatkuva juonirakenne kyllä. Eli periaatteessa sun pitää aina niin kun olla katsonut ne kaikki edelliset Bondit. Että sä niin kun voit täysin ymmärtää ne tapahtumat. Semmoista ei ollut aikaisemmin ennen Daniel Craigia, että näin. Ja toisista, siis okei, se on myös vähän semmoinen asia, mistä mä en tykkää, vaikka hyviä elokuvia onkin, mutta Skyfallista lähtien, niin siis se alkaa muuttua entistä niin henkilökohtaisemmaksi ja henkilökohtaiseksi. Se niin kuin M:n kanssa tulee se draama siinä ja paljastuu asioita menneisyydestä. Ja sitten puhumattakaan tästä sitten Spectrestä ja No Time to Diesta, niin se paljastuu, ei vittu, spoileri, mutta niin kuin, ei vittu niin kuin, se, että ei saatana, että Blofeldi on joku kaukainen kaksoisveli, siis niin kuin kadonnut veli sitten James Bondilla. Siis tää on just sitä vitun paska. Tämmöstä mä en nyt kyllä niinku. Ne on jotenkin niin halpa keino niinku tehdä niinku syvyyttä niinku tarinaa. Mä en vittu halua tämmöstä niinku James Bondiin kyllä. Ja myöskään mä en halua sitä, että James Bondin tarvii niinku näyttää tunteitaan enemmän ja olla niinku enemmän läsnä niinku. Siis siinähän on aika vitunmoista nyhkyillä tuossa No Time to Diessa kyllä. Mä tykkäsin sitä filmistä niinku ihan joo, mutta mulla ei ole sitä hyllys. Mulla ei mitään tarvetta katsoa sitä uudestaan. Ja sama on Spectren kanssa. Se mulla taitaa olla, kun mä ostin tommosen 4K James Bond-boxin, niin siinä taisi olla Spectre. Mä katsoin sen uudestaan, se on sellainen, okei. Mutta niin mulla ei mitään tarvetta ollut katsoa No Time to Dieta uudestaan, vaikkakin siinä on hyviä kohtauksia, siinä on hyvät musiikit, on tällä hienoja stuntteja tällä, mutta jotenkin se tuntuu, menee vähän liian vakavaksi ja liian tämmöiseksi niin draamaksi sitten, että niin kuin, voisiko meillä olla yksi vitu elokuva franchise, mistä ei tarvi imeä niinku semmoista, tiiäksä, niinku iloa pois, saatan. Justi niinku hyvä tämmönen covid-ajan niinku tämmönen James Bond, tää justi, että kaikki on vitu harmaata ja synkeitä ja koko ajan nyyhkytetään tällä. Ja tietysti se loppu, mitään nyt spoilaamatta, niin okei, no tää ihan hyvä. Jos tää jäisi viimeiseksi Bondiksi, niin se olisi niinku ihan hyvä lopetus siinä sitten. Että niinku, jos multa tosiaan kysytään, mitä niiden pitäisi tehdä, niin unohtakaa kaikki nämä vitu ideat niinku naisbondista ja niinku homobondista ja transbondista. Niinku, okei, se voi olla musta jätkä kyllä. Se käy ihan hyvin tällä. Mutta mä toivon, että palaa tähän niinku, tiedätkö, filmi kerrallaan tahtiin. Eli vittu, kattokaa se Bondi Eon Productions ja Amazonin äijät, niin kattokaa Spy Who Loved Me. Ottakaa oikein niinku, tiedätkö, muistiinpanot esiin ja vittu, alkakaa kirjoittaa, hei, miksi tää on niin hyvä Bondi tällä? Meina Spy Who Loved Me, varmaan monet voi olla samaa mieltä Bond-faneista, että tämä on varmaankin Roger Mooren paras Bondi kyllä. Ainakin parhaimpia. Ja mä menen niinkin pitkälle, että mä sanon, että tämä on Bondi, kaikista paras Bondi kyllä. Tämä on Bondeista Bondeja. Jos mun pitää antaa niinku semmonen oppikirjaesimerkki, että minkälainen on Bond-elokuva, mä sanon, hei, check this out. Katso Spy Who Loved Me rakastettuna, niin siinä on hyvä niinku tämmönen blueprint sille, mitä James Bond-elokuvan tulisi olla tällä. Se olisi tosi virkistävää vaihteluakin mun mielestä siis se, että kun nykyään kaikki aina pitää olla semmoisia franchise, että jos tulee joku leffa, niin oi jumalauta, se pitää olla ainakin trilogia sitten. Niin siis jos me voitaisiin tehdä niin kuin Bondi sillä, että se olisi yksi leffa 2 vuoden välein, nämä ei liity juuri mitenkään toisiinsa. Voi ehkä olla jotain pieniä niin kuin nootteja niin kuin puolin ja toisin tällä, että niin tää oli se äijä, mutta niin kuin, se ei ole semmoinen jatkuva juoni, niin kuin oli heti Casino Royalesta Quantum Solaseen. Ja sitten, no se Skyfall vähän hyppää siinä, mutta sitten taas tietysti Spectre ja sitten No Time to Die ne ei ole omia niinku teoksia, ne vaatii sen, että ne pitäisi katsoa niinku, niinku yhdistettynä se. Se on mun vähän vinkki, että palata vähän askelta taaksepäin ja palautetaan hauskuus siihen ja se on vitun
se on toimintafantasia. Niin kuin siis, tämä on myös semmoinen asia, mitä mä en vittu käsitä, että nykyään niin kuin siis, tiedätkö, miten se niin kuin pitäisi, jos mä sanon, että okei, mä tykkään niin kuin James Bondista, niin tässä oli myös tässä artikkelissa se yksi oli sanonut siellä jossain Bond-meetingissä se joku työntekijä oli sanonut, että en mä usko, että tämä Bond ei taida edes olla mikään sankari sitten. Mä en muista, missä se kohtaus oli kyllä sitten, missä niin sanottiin. Mutta siis jossain Amazonin palarverissa, kun ne oli sitä miettinyt, että Bond taitaa olla itse niin kuin, I have to be honest, Shade. I don't think Bond is a hero. Just tämmöistä mä en tarvi, niin jos mä olisin Bond-käsikirjoittaja tiimin vetäjä, niin tämmöistä ajattelutapaa mä en tarvi. Niin mä haluaisin koota siinä ihmiset, jotka niin ymmärtää tämän niin franchisein ja ymmärtää, niin kuin, mitä siellä haetaan ja mikä meidän tavoite on, ketä meidän niin katsojat on, mitä ne odottaa. Ei mitään tämmöisiä niin kuin näin. Ja siis se mä olin just sanomassa siis sitä, että niinku, okei, jos mä tykkään Bondeista, se kaataa naisia vaikka. Okei, se käyttäytyy sovinististi, no varsinkin vanhemmissa Bondeissa, käyttäytyy vähän sovinististi tällä. Niin ei se sitä tarkoita, että mun itse tarvii jo niin kuin satana oikeassa elämässä tehdä niin. Siis mä pystyn nauttimaan esimerkiksi, jos leffassa on vaikka joku äijä, mikä on vitu rasisti ja vitu heittää koko ajan niin kuin tosi rasistista läppää, niin mä pystyn nauttimaan sitä, mä voin katsella sen päätä pudista, että tää ei menisi nykyään läpi. Se ei tarkoita sitä, että mä menen tosta niin kuin kadulla niin kuin quottaileen kaikkia niin kuin rasistisia niin kuin slurreja. Ja myöskin, jos sä oot sitä mieltä, että tämmöiset niin kuin kaikki seksiset jutut ja rasismijutut pitää leikata pois, niin entäpä tää sitten? Niin, jos mä tykkään Arnold Schwarzeneggerin elokuvasta tai James Bond-elokuvista, me ammutaan 100 ihmistä, niin nääkin varmaan, koska tää ei vastaa sitten sun niin kuin arkista käytöstä toivottavasti, että sä niin kuin ammut satoja ihmisiä kadulla päivittäin, niin nekin varmaan sit pitäisi niinku leikata pois. Siis pitäisi ymmärtää se, että elokuva on elokuva, se on tarina, se on fantasia, se on satukirja. Sen ei tarvitse vastata sitä, mitä sä oikeasti ajattelet, miten sä oikeasti operoit tavallisessa elämässä. Se on se mun pääväittämä. Sen pitäisi kaikkien ymmärtää, myös Amazonin työntekijöiden ja Eonin työntekijöiden, kun he miettivät sitten seuraavaa Bond-elokuvaa. Kyllä. Nyt on sun vuoro sanoa kommenttia siitä. Mä odotan sun kommenttia. Paina tykkää ja tilaa kanava. Kiitos.